Moro. Tässä pää vaivaan päätä tässä iltapuhtena. Noita letkuja tai lähinnä mitä nippoja ja nippeleitä hommattavaa ja vähän letkujen pituuksia tässä käyn läpi. Teillä on opusta mitä aina välillä katella ja sitten on kierrekampoja on Tuumaselle ja Milliselle ja Mauseria ja internettiä ja kaikkea kun tässä jo melkein tämän saankin tehty. Mulla on tuossa aina karkkea pittuus merkattu, letkun koko ja sitten päät, minkälainen nippa pitäisi olla ja teillä on sitten vielä mitä pitäisi ostaa niin kuin lisäksi kaikkia nippoja. Ei tästä puutu oikeastaan niin kuin tuo ajopuolen takamoottorit, kun me vähän haaveille, että ne olisi banjonipoilla. Tämä on vähän ahas tuo palakki on noin lähellä, että jos olisi mahdollista, että siihen saisi tuohon banjonipalla lähtemään sen letku heti tuonne, niin olisi aika jees. Pitää katsoa, onko semmosia olemassa. Joutuuko tästä sitten koko tätä yläpalakki vähän alempua, niin viistämättä se letku lähtee mahtuu sitten tuonne keskemmälle vähän menemään. Ja sitten tuonne tulee vielä tuo kotelovuoto. Mutta tässä nyt samalla kun on näitä katsellut, niin on vähän suunnitellut uusiksi näitä jakoventtiilien paikkoja ja noiden muidenkin turvaventtiilien paikkoja. Tuo esimerkiksi tuossa alunperinhän se oli, että tuo mittaspiste on tuossa välissä ja se syöttävä letku tulee tuolta oikealta. Mutta sitten tajus, että mulla on kaikki nyt muuten puolituumasta, mutta tuo T-nippa, mikä on laitettu tuon mittausnipan takia, niin on vain 3/8. Niin ahistaa aika paljon myös virtasta, niin nyt tein vähän erilaisen ja samalla siirren eri paikkaan, tuo jäpi aika huono paikkaan, kun tähän akku tulee sun muuten. Nyt tässä nyt on oikeastaan kaikki uudet, niin on PSP, R ja sitten kaikki vanhat, niin ne on Jigi lähtöjä. Ja sitten on vielä, mistäs me nyt sen löyvä? Sitten on vielä nämä Orbitrol ja kääntö, niin nämä on tämmöiset vielä vähän niin kuin omanlaisensa. Niin nämä me nyt muutan tuolle R:lle kaikki, että noita en tiedä miksi noita edes sanottu. Mulla on tässä pari näitä irtolähtiä, niin näillä vähän kahaa, että mihinpä se voisi ampua. Ja esimerkiksi tuosta kun laitetaan tuohon, niin se aika mukavasti keskelle reikkää. Mutta ne on nyt vähän niin kuin käyty läpi karkeasti, niin huomenna lähden tuossa tutulluna käymään, sillä on silloin nykyisin nuo puristilaitteet ja noita päätä ja letkuja, niin katsoo vähän minkälainen varasto ja kysy samalla ammattimieheltä vähän, että onko nämä edes tehtävissä. Niin kuin en ole vielä tarkkaan katsonut, että pystyykö tuommoiselle letkulle vaikka näitä tuommoisia jikipäitä laittamaan. Ei ole niin. Mutta vähän aikaa meni kyllä miettiessä näitä jikejä kun mitään, että miten saakelisti tämä niin menee, mutta kun se ei mitata sitä reijän kokoa, vaan se on se niin kuin putken koko on tuossa, mutta sitten tuo itse liittimen koko me kerrotaan eri tavalla. Eli tämä on niin kuin se kierteen ulkohalkasia ja tuossa on sitten monta noussua per tuuma. Esimerkiksi just puolen tuuman letku, mikä menee R-ssä, puolituumainen PSP liitin, niin täällä se onkin 3/4 ja 16. Et pikkusen aiheuttaa semmoista
ylimääräistä miettimistä, mutta eiköhän tästä selvitä. Käy vähän taas varaosa ladolla. Se löytyisi taas vähän materiaalia. Vielä se tämänkin talven pystyssä pysyy. Siinä on 96 Saapin osia ja siellä on 940 Volvon osia ja siinä on Länkkärin osia. Siellä on Volgan osia, Volvo BM, Volvo 240, muutama mopo. Ja heinäseivästä. Yläkerrassa tässä on 1240 Volvo ja 99 Saappi ja joku Nissani taisi olla kanssa. Ehin täältä 240 Volvon Paisarin kiinnitysrautta, jos löytyisi. Tulisi siihen koneeseen käyttöön se. Nämä olisi akkupohja. Pitäisiköhän ottaa? Tiedä miten hyvä olisi kuule. Tässä kamera hetkestä kahdella käillä. Nyt tässä minun varastointijärjestelmä pettää, mutta tuossa on ainakin pissapoja säiliö, jos tarvii vaan, niin otetaan kanttoja. Käy vähän yläkerrassa. Sillä on 200 Volvossa paikallaankin semmonen. Näkee, onko se miten monimutkainen irrotettava tai tehdä. Sillä on Saappi ja Nissani ja siinä on Volvo voimanpesä. Siellä on panta. Olisi vain työkaluja mukana verran. Eihän toi sinällä vaikka tehdä lattarvoista ihettota, niin antaa olla. Ei pureta sitä nyt. Siinä on isän kenttäsaha. Kara. Itekin perämiehenä tullut jonkun verran olttuun tuossa nuorempana. Kyllä sinä edelleen vaan puuta aina tullut silloin tälle. Mikäs on kevätkelissä sahat? Että mikä on ajellessa, kun on kuivat pikitiet. Kevät aurinko lämmittää. On nimittäin Volvossa lämmin. Vuottaa tuo lämmityslaitteen hana pitäisi vaihtaa. Tässä ollaan menossa katselemaan noita hydrauliletkuja ja niiden päitä. Päitä tuossa tutulle ostivat jonkun varaston tyhjäksi noita letkuja ja päitä ja sen puristuskoneen, niin tein tuossa listan mitä omaan koneeseen nyt tarvitsen ja käydä katso, jos heitä löytyisi sopivia, niin vois siinä kotona sitten niitä letkuja itse tehdä pikkuhiljaa. Yksi kerralla niin näkee sitten vähän miten ne sijoittuu ennen kuin seuraavan letkun mitta. Olisi ihan mukava tehdä sille. Mennään kahtomaan löytyykö se. Tästä tuli ihan melkein niinku oikeasti pitkä perjantai. Nyt on siis pääsiäisen perjantai ja kello 8:30. Tässä on päivä mennyt ajellessa pitkin kyliä. Nyt tässä kotimatkalla jo lossissa kattelemassa maisemia. Mutta mukava päivä. Lämmin aurinko ja sai taas vähän
tavaraa auton takakontin täyttyy. Joo, eilen kävin vähän näitä letkutarpeita varastoon. Ja 2 miljoonaa laatikkoa. Niin näitä nyt on tämän päivän tässä jo tehnyt ja ihmetellyt. On joka paikka täynnä näitä nippoja. Ja tässä nyt on niinku aika iso osa on minulla täällä jo niinku paikallaan nuo lähöt. Tuonne nyt kiinnitin tuon ajopuolen varoventtiilit tai ylipaineventtiilit ja tuosta puuttuu vielä se virttauksen jakosäädin sen kiinnike. Tuo ei ole paikallaan. Täällä on lattialla nää, koska tuosta ei ole oikein kokoisia kaksosnippoja vielä. Tuossa on tuo ajopuolen pumppu. Se on pari tankinpallua valmiina ja täällä on kansanlähöt kaikki täällä alapuolella. Vähän pitää muutamien nippojen kulumia muuttaa vielä. Täällä näkyy kanssa. On niinku aika hyvin. Oikeastaan kaikki mihin oli niinku kaksosnipat niin melkein tuossa mulla onkin. Tässä nyt Exceliin vääntänyt tässä vihreällä on niinku merkattu nämä päät mitä mulla jo on. Tuo on työ ja ohjaus, niin sieltä ei puutu oikeastaan kun nuo 38 letkulle, niin 38 PSP suorat liittimet, niitä ei ollut mitä eilen kävi. Ja ajon puolella niin pari suoraa jikiä ja sitten pari suoraa isompaa 3/4 puolituumaiselle ja 3/4 letkulle. Tuossa on mitä puuttuu vielä ja se on niinku raaka letkumenekki ja puristusholkkien määrä mitä tarvin. Ja sitten tänne laskin nää mitä kaksosnippoja tarvin vaan minkäkin kokoisia monta ja pari suunnattavaa kulmaa, sitten T-liitin sisään, T-liitin ulko muutamia ja L-liittimiä ja yksi muunnosnippa vielä tuonne työventtiililohkon pallusseen. Ja sitten panjopulttia muutama tuossa mitä eilen kävin, niin siinä sattui olemaan tämmöisiä isoja panjo. Ne on 3/4 letkulle käypäsiä. Ja nämä takamoottorit, kun on vähän nafti tää sijoitus, niin tuohon just 3/4 panjopultin kun laittaa, niin nämä saapi lähtemään tästä aika hyvällä linjalla tuosta. Niin ajattelin nyt näillä kokeilla. Ei tarvitsisi tuota ainakaan hirveästi ottaa, että se istus siihen aika mukavasti. Mutta tälleen kun ei ole niin hirveästi tuon hydrauliikkapuolen kanssa aikaisemmin ollut tekemisissä, niin aika tarkkaan pitää kyllä miettiä nuo tuumakot ja kaikki, kun ne menee eri tavalla tuossa letkussa ja eri liittimissä sun muussa. Mutta kyllä tästä pikkuhiljaa alkaa perille päästä, että tässä on varmaan puolet minun koneessa nyt on niinku jikipäitä, nuo kaikki vanhat ja kaikki uudet mitä on tullut, niin ne on taas sitten PSPtä R-päillä, että onneksi ei ole tarvinnut kuin niillä 2 juuri pelata. No muutamat nipat kun vielä tuosta sais ja käydään nuo kaksosnipat ja muut melkein hakemassa niin sitten jos tää sais lainan kautta vuokralle tuon puristuskone ja letku sitten, niin pääsis sitäkin ruljanssia aloittamaan tuossa. Kävin nyt lopultakin tekemään tätä tankilta tulevaa
letkulinjaa, mistä jaettaa eri pumpuille. Eli mulla oli tää 3D-tulostettu ohjuri tai malli, millä se pitäisi tulla. Tuossa yhden leikkasinkin, se on niinku vino tuo pää toisinpäin ja sitten siinä on nuo hahlut. Eli se tulee sitten ne 3 tälleen niinku eri suuntaan lähtemään. Näkee sitten paremmin kun se on valmis. Tässä nyt rupeen seuraavaa putkea tässä tekemään. Jes, nyt on tuo putket hitsattu toisiinsa ja tuommoiset täyttöpalat tuonne ja nyt pitää keskittää tämä tuohon ja piirtää leikata vähän ylimääräistä pois ja sitten veidän tuohon hitsisaavan ympäri. Nyt se on hitsattuuna. Nyt tuo pienempi on tuolle ajonpumpulle ja sitten on työpumpulle ja tuo yksi on niin varalle jos tarvii vaan joskus. Mutta tällä hetkellä vaan tukkisen. Täällähän nyt ei sinällään painetta ole tässä kun tää on imupuolella, mutta voi se silti vuottaa tulla. Toivottavasti ei. No niin, tässä on tää päivä tehty vähän näitä rästihommia, mitä on jäänyt aikaisemmista osioista nyt, niin niitä tässä otettu kiinni, kun on pitkät pääsiäispyhät. Niin saatu vähän aikaiseksi. Katsotaan. Jes, eli nyt on syylerin kiinnike tehtynä. Tuommoinen nopea L-rauta tuohon pultilla kiinni ja sitten paisarin rauvanteen tuossa kanssa. Nyt se paisari lähtee tämän kanssa auki. Helpompi nämä letkut laittaa, kun ne tulee kumminkin syyläriin tuosta paisarista, niin ei tarvi niiden liikeratoja miettiä. Ja tuohon vaihan tuon yksinopeuksiseen lämpötila-anturin, kun ei tässä ole kuin yksi nopeus tässä puhaltimessa. No toisessa syylerissä oli tuplanopeuksinen. Nyt sinne mahtuu öljysuodattimen tuosta vaihtamaan. Tuokin vaan tuon lattaravasta väänsin tuon rälläkällä vei aina lovet noihin ja väänsin 90 astetta ja hitsasin kiinni. Tein tommosen alarauvan ja se on 2 pultilla tuossa profiilissa kiinni ja päälle sitten tein tommosen pienemmästä lattaravasta vaan taivutin ruuvipenkistä tuon sen puristimen. Ja yksi mitä en taas ottanut huomioon, mutta tuuri, alle milli tuossa. Nyt antaa periksi tää korkki, mutta ois voinut ottaa kiinni. Sain tämän tosissaan hitsattu ja nyt vetäisin tommoset happopohjamaalit jo siihen kuivamaan. Vois tempaista nyt lähtiessä nuo mustaks vielä tuon yöksi kuivamaan. Tässä on tuluppa siihen yhteen yhdelle varapumpulle lähtöön tuonne. Laitoin tuon nyt paikalleen tuon haarasysteemi, että se tuossa just mahtuu tuolla akun takana olemaan. Saapi sitten hanaan kiinni ja jouttu sitten nämä pikkuletkut ottamaan, mutta tuonne se, tällä takana on sitten se yksi lähtö vielä, niin siihen putkenpätkä ja se tuluppa tuonne. Siinä on taas kassin täydeltä nippoja sun muita hommattuna ja tuossa pitäisi olla nyt kaikki loput nuo nipat mitä tarvii, niin kuin sitten et saa nuo letkun päät kiinni. tuonne, että
Pistetään tuohon ekan. Tuonne alas. Ja takamoottori. Eli siinä on takan ajomoottoreiden nyt on panjolla tulisi nuo moottorille nuo isot letkut ja sitten tuo 90 mutka tuossa on kotelovuoto. Eli tuo se kotelovuoto tulee 3/8 keskelle ja sitten siitä jatkuu 0,5 tuuman letkulla tankkiin. Ja sitten tässä on nämä takamoottorin panjot 3/4 T-haara ja siitä sitten 0,5 tuuman letkulla eteenpäin. Ja tuossa on tuo ohjauksen isku, varo ja sitten nämä tulee ohjaussylintereihin. Ja siinä on sitten tuolta ajopumpulta tuo ylimmäinen tulee suoraan tankkiin ja sitten nämä on tuolta toinen etumoottorilta kotelovuoto ja toinen takaa. Pintasoran levitys menossa. Se on jo tuo tiepätkä tuolta tehty jo. Nämä pihat ja vielä tuo viimeinen tiepätkä niin alkaa olla. Ei vielä näille soran levitykselle valmistunut tuo jouto. Tässä on nyt kaikenlaista muuta hommaa ollut tässä pitkin kevättä, niin ollut pientä taukoa, mutta tässä on nyt osia hankittu. Tuolla on pussi tänä holokkia ja nyt pitäisi niinku letkutarvikkeet sun muut kaikki olla. Tuossa on vähän virttauksen jakoventtiiliin tehty tämmöstä säätö, että saisi tästä vivusta sen säädetty. Ja tässä on nyt sain lainaan tämmösen manuaalisen letkunprässäslaitteen. Tein sitten nuo puristusmitat on, niin tuossa on 0,5 tuuman letku. Tuossa on 3/8 on tuolla ja sitten on 3/4 vielä tuo, niin sopi tällä kalibroida tuon. Siinä tuo tappi liikkuu, pitää vielä tuohon tehdä semmonen säädettävä toppari niin sopi noita vasten niin puristaa sen kevyesti ja sitten siihen säättää se toppari, niin ainakin semmonen niin alkuasetus siitä pitää sitten tietysti puristaa ja katsoa mitä että onnistuko se. Mutta semmonen projekti alkaisi seuraavana melkein tässä. Kunhan nyt saapi nuo parit muut hommat tehty. Mutta tämä video niin aika pitkään ollut editoimatta. Tässä on tosissaan ollut tämmöisiä kevätkiireitä. Mutta kovaa himoa olisi päästä ajamaan. Periaatteessa nuo letkut kun sopi tehty ja hydrauliikkaöljyt hommata sitten jo sähköt tietysti tehdään, niin tällähän pääsisi sen jälkeen periaatteessa testiajolle. Eli se kertoisi aika paljon noista hydraulikomponenteista, moottorit ja pumput, niin tietäisi toimiiko ne semmonen pieni motivaatioboosti sinne, jos ne toimii. Ja sitten oli vähän haaveena tässä vielä kesäaikana, jos sen sais sen testattu, niin
sitten melkein purkkaa tää runko-ossi ja hitsata vähän paremmin lopullisesti nyt nuo osat ja viimeistellä ja saisi pihalla maalattua tuon rungon tuohon, niin olisi mukava sitten lähteä kassaamaan tavallaan niin kuin viimeistä kertaa. Mutta tuli ihan kiva päästä tulla Avantilla ajamaan pikkusen osvittaa, kun sama idea, että on napamoottorit ja nyt tällaiset napamoottorit, niin vähän, että miten se niinku liikkuu ja pysähtyy ja miten työntövoima riittää. Nyt on sellainen pieni osvit, niinku vertauskuva, että katsoo minkä kokoiset napamoottorit siinä tuossa oli ja siinä on pienemmät renkaat kuin tässä, mutta niinku vähän sille, että niinku suuntaan antavasti, että mitä tältä periaatteessa voisi odottaa. Tää on niinku pikkusen isompi tää, mitä tuo Avanti. Siinä on tuo tekniikka niin paljon pienempään tillaan saatu laitettu, kun se on alusta loppuun niin tuohon suunniteltu. Ja Kupotan moottori, se on niin pikkunen. Se on nyrkin kokoinen tuo startti ja laturikin tuossa. Vois huomenna huviksi tempaista tämä tuohon ulos ja ajaa Avantti viereen vähän katso miten se niinku eroaa. No mistä se nyt ei eros, mutta sillä pikkusen vertailla ihan huvin vuoksi. Käyttää täältäkin pölyt pihalle puhiselemassa. On se pykälä isompi kuin tuo 635 Avantti. Korkeuttaan katolla varmaan kuin 20 senttiä enemmän. Mutta on niinku takarenkkat melkein samassa linjassa. Tää ei oo itse asiassa ihanaa, me vähän perrytä. Nyt on takarenkkat samassa linjassa. Ne on niinku enemmän tässä Avantissa istuttaa niinku tuossa renkkaan päällä. Peräpää on niinku takarenkkasta niin aika lähellä. Tietysti tuohon omaan pitää vielä tehdä joku rauta ja koukku, että on se vähän pitempi. Niin päin ja on tää niinku näin päin reilusti pitempi sitten. Ihan hauska verrata. Ja tarkistaa minkä kokoiset tuossa on nuo vetomoottorit. Kuitenkin aika hyvin puskee tämä ja sitten kun omassa on vähän isommat nämä renkat, niin se tietysti vääntömomentti heti syöpi se renkka halkaisien. Kyllä se aina vähän motivaatio antaa, kun pääsee vähän höristelemään. Päässä vähän huristelemaan tuommoisella pikkukuormaajalla. Volte kasvaa saa omakin valmiin. Pitääkö nyt niiden letkujen kimppuun ja siitä pikkuhiljaa edetä testikäyttöön. Moro.